huusi poliisia auttamaan. Ja ne porukalla hakkasi korillan sairaalaan. Mitäs se meni se Petteri? Petteri puno, oli poro nimeltään, ollut pelloista. Miten se kiikorin kaakoi? Lauletaan putti puttikkaan. Kannehana, Tuus tänne. Havain kieltä se on, ja se merkitsee. Tuolla. Toivotatko papalle hyvää joulua kamera? Sanot papalle, mistä sinne sanot hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta? Hyvää joulua. Mitäs lahjoja sä saat pukilta? Kuka on rollinut nää? Eihän sitä voi tietää, kun ei pukki on vielä käynyt. Mitä? No kiipees nyt. Dino! Missä sä oot? Da, plak. Kirjava liitto. Mikä se on? Kirjava liitto. Mikä se on? Kirjava liitto. Mikä se on? Kisiä vinkku. Mikä siinä on taskussa? Se on vinkku. Kirjava liitto. Mikä siellä on taskussa? Mikä siinä on vinkku? Mä vakoilen tätä. Et saaks pappa kinkkua napaansa vai leikkiikö se vaan koko aika? Mikä siellä on taskussa? Mikä siinä on? Siellä joulupöydässä ollaan. Ota Heidi semmonen.